Terve. Ultralight virppavälineestä vähän juttua. Mulla on tuossa vapoja, muutamia keloja, uusia ja vanhoja, uistimia, mikrojigejä, perukkeita. Näistä vähän tarinaa nytte. Sitten juodaan samalla olutta, tummaa tämmöstä. Ollut sen takia mukana, 2 tunnin päästä alkaa Suomi Venäjä. M-välierä. Mä voitelen itseni tässä samalla kisakuntoon. Ja se on sitten, kun mukava olla tässä, niin kiva katsella, kun Venäjän tähdet vikisee jäällä. Hoidetaan eka toi filosofinen puoli alta pois. Tää liittyy itseasiassa ollut oleellisesti. Tässä on tommonen väkevä ollut, tää on 7,5-volttista. Eli ollut liittyy sillä tavalla ultralaitkalastukseen, että sä otat yhden pullon tämmöistä väkevää olutta, niin siinä on normioloja velottuna tuplasti iloa tulee tuosta. Sama on ultralight-välineessä. Tämmöinen pieni ultralight, kevyt, tunnokas setti niin aiheuttaa tai tuottaa tuplasti nautintoa ja iloa normaali virppakalastukseen. Se on koko tämän homman pointti. Ja siksi tätä kannattaa harrastaa. Näin. Siinä on tärkein osuus hoidettu nyt, niin nyt voidaan puhua välineestä. Mutta sitten vähän ultralaitkalastuksen määritelmää. Mun mielestä ultralaitkalastus on semmoiset vieheet ja vehkeet, millä saa heitettyä 0-7-grammaisia uistimia. Eli sanotaan maksimissaan 7-grammaiset uistimet lentää, niin ne on, silloin puhutaan ultralaitkalastuksesta. Monesti Suomessa puhutaan keskustelusta tai kaupojen esittelyssä puhutaan, että alle 10-grammaiset uistimet on ultralaitkalastusta. Mun mielestä niin ei ole. Silloin kun puhutaan, että heitetään 10 grammasta uistinta, niin se vastaa perholuokissa 5-luokkaa. Ja se on jo aika järeähkö hommeli. Mutta mennään sitten asiaan, eli keloista. Minkälainen on hyvä ultralight-kela? Otan tässä pari uudempaa kelaa, mikä mulla on. Tämä on myöskin hyvä esimerkki ultralight-kelojen määritelmästä. Tässä on 1000-luokan Shimano Aernos. Ja tässä on 2-tonninen Daiwa Fuego LT. Ja sitten kumpi näistä on UL-kela? Tämä tonninen Shimano painaa enemmän kuin tuo 2-tonninen Daiwa. Eli tässä ollaan heti sellaisen kysymyksen aiheessa, että jos puhutaan UL-kalastuksessa, niin 2-tonninen kela ei ole UL-kela minkään artikkelin mukaan, mutta tämä on kuitenkin kevyempi kuin tämä tonninen kela. Kumpi on teidän mielestä UL-kela? Mä oon tullut siihen tulokseen, että kelan koko on vähiten merkityksellinen UL-kalastuksessa. Eli mä pidän tätä itse UL-kelana, koska tää on kevyt heittää. Ja sitten isommassa kelassa on paljon hyviä puolia, mutta on mukavampi käsitellä. Ja sitten se on vähän pitkäheittoisempi ja se puolaa isommalle lenkille siimaa, niin sitä on mukavampi heittää. Kumpikin on ihan ok keloja. Jos mun pitäisi valita itse kela UL-kalastuksessa, niin mä valitsisin tonniluokan kelan. Semmonen, mikä kelaa tasaisesti puolelle. Siinä on sukkotasainen jarru, todennäköisesti kaikissa nykykeloissa on. Ja se toinen, sen ainoa vika, mikä tässä kelassa on, niin tämä ei laukaise sankaa joka kerta lähtee kelaamaan. Eli tälle käy näin aina. Se tekee tästä mun mielestä huonon kelan. Ja minkä takia toi on esimerkiksi huomattavasti parempi tuo Fuego Daivan versio. UL-virppakela ei ole mikään kauhean seksikäs juttu. Mun mielestä suurin osa markkinoilla olevista keloista käy, kunhan se on sen verran
siimatilavaltaan, että saa sen siima sinne mitä haluaa. Tähän 2-tonniseen kelaan menee noin 150 metriä, 0,12 fireellinen. Tähän menee noin 150 metriä, 0,10. Tämä on daivan siima. Mutta jos puhutaan UL-kelasta, niin mun oma valinta on tonniluokan kela, mihin mahtuu 0,10 tai 0,12 siima. 500-luokan kela on jo aika pieni. Jos käyttää 0,06 tai 0,08 siimoja, niin sitten mä ottaisin semmoisen siihen. Sitten mä kaivelen noista varastosta vanhoja keloja, mitä mulla on myöskin ollut. Tässä on 9 Ben Brion 900, mikä on myöskin UL-kelaksi määriteltävä siimatolvuuden puolesta. Mutta jos mennään taas tähän painoasiaan, niin tämä painaa 100 grammaa enemmän kuin tämä 2-toninen Daiwa. Eli taas ollaan siinä, että onko tämä oikeasti oikea UL-kela, kun tämä on niin painava. Mutta niin kuin sanoin, mun mielestä kelalla ei ole niin merkitystä, kunhan siihen menee se siima, minkä haluaa joku hutsiima. Ja sitten mulla on vielä Lapin löytö. Löysin tämän Norjasta tämän kelan joskus vaelluksella. Tämä on näistä kaikkein kevyin komposiittinen, jotenkin hutaran tuntuneen keskijarru. Silloin Abu yritti markkinoida tämmöistä. Tämä on vähän sama kuin Ruotsin jääkiekkomaajoukkoja paperilla. Kaikki näyttää hyvältä, mutta sitten kun tosi pelit alkaa, niin sitten hyydytään. Suomi tosiaan voitti Ruotsin paljon väestä. Siitä tämä avautuminen tähän väliin. Mutta tämmöistä on satunnaisesti käyttänyt joskus. Tämä oli vaan nyt tämmöinen referenssi. Vavat, mennään vapoihin, ne on mielenkiintoisempia. Ja mä voisin aloittaa taas tuosta uudemmasta päästä. Eli mulla on tässä kaksi vapaa, mitkä on suunniteltu japanilaiseen tommoseen lampikalastukseen. Eli puhutaan throat area vavoista. Eli puhutaan semmoisesta termistä kuin JDM fishing, eli Japan Domestic Market Fishing. Siellä on kaksi suuntalajia kalastuksessa. Taimenen kalastuksessa kalastetaan lammista tuommoista istutettua taimenta tai sitten alkuperäiskantoja olevia taimenia pienistä puroista. Pienet puravavat on tosi herkkiä ja lyhkäisiä ja sitten lampikäyttöön on tämmöisiä pidempiä vapoja. Eli mainitsin tuossa oman mielipiteeni UL-kalastuksesta, eli mun mielestä se on 0-7 grammaisia uistimia. Tässä on japanilainen JDM-vapa, mikä heittää vapaan kyljen mukaan 0-4 grammaisia uistimia.
Tämä on 2 metriä pitkä, eli 6,6 jalkaa suunnilleen. Äärimmäisen herkkä vapa. Kevyen vavoista, mikä mulla on. Suutkot kärkitoiminut, mutta ei pahin ihan näistä. Tämä painaa semmoiset 80 grammaa tämä vapa. Ja tämän hettosuositus pitää itse asiassa paikkansa tosi hyvin. Sitten mulla on toinen samanlainen JDM, japanilaisen lampikalastukseen suunniteltu vapa. Tämä on semmoinen kuin Daiwa. Trout Area Commander näkyy lukevan siinä. Tämä on 1-6 grammaa sille viehelle tarkoitettu. 7-jalkainen vapa, 215 senttiä. Tässä pitää myös aika hyvin paikkansa toi vavan luokitus. Tämä on vielä kevyempi kuin tuo äskeinen, vaikka tämä on pidempi. Tämä on 77 grammaa, jos oikein muistin. Ja tämä oli äärimmäisen kärkitoiminen. Tässä heillä on nyt uistin. Tämä on vaarallista juoda olutta ja sisätiloissa. Mä en tiedä näkyykö tästä, mutta vapaa taivuttaa. Se on todella kärkitoiminen. Siis otetaan sitten vähän erilainen vapa. Tässä on tuommoinen 0-7 grammaa sillä tarkoitettu LRF-vapa, eli Light Range Fishing vapa, mikä on tarkoitettu tuommoiselle, eikö Light Rock Fishing, niin se taisi olla oikeasti. Eli tämä on äärimmäisen herkkäkärkinen, tarkoitettu pienten kalalajien onkimiseen matalassa vedessä. Todella kärkitoiminen vapa myöskin. Viehesuositus pitää tässäkin suhtkot hyvin paikkansa. Mulla on noissa vanhoissa vauvoissa, mitä mulla on ollut, niissä on aina lukenut, mitä sattuu kyljessä. Mutta nykyään nämä vavat, mitä on nykyään ostellut, niin niissä se pitää onneksi paikkansa. Sitten otetaan vielä yksi esimerkki. Tämä on 0-5 grammaa sille uistimille tarkoitettu Savage Gear Barabellum 6,3 jalkainen vapa. Tuo äsken oli myös 6,6 jalkaa. Mä tykkään itse pidemmistä vavoista, koska mä kalastan lampi- ja järvikalastusta. Tää on näistä vavasta selkeämmin puolitoiminen tai kokotoiminen. Tää vastaa ehkä tämmöstä enemmän tämmöstä normaalimpaa vapaa. Myöskin kevy ehkä, mutta näistä vavasta kaikkein painavin. Mutta se paino tulee komponenteista. Tässä on aika paljon muovia, mitkä tuo painoa. Ja sitten jos näihin vertaan, niin näissä ei ole kunnollista kahvaa tai tuommoista takakahvaa, niin kuin tässä on, että se tuo painoa lisää. Hieno vapa tämäkin. Mutta jos mä itse valitsisin vapaa, valitsisin pitkähkön vavan. Tämmöinen on tosi hauska tämmöinen, mikä rupeaa hyytymään tuossa 5 grammassa. Mutta silloin on kuitenkin kutkut suppea se käyttöalue sitten. Jos yhdellä vavalla haluaa pärjätä, niin tämä ei ole siihen hyvä vaihtoehto. Mutta jos tämmöisiä mikrojigejä, mikä tässäkin nyt roikkuu, heittelee, niin semmoiseen tämä on mahtava peli. Siinä on nyt 3-grammainen jigipää. Vapojen toiminnasta suurin osa nykyisistä virppavoista on aika kärkitoimisia. Tai ainakin nämä vavat, mitä mä oon ostanut, niin nämä on todella kärkitoimisia. Kärkitoimisuuden hyvä puoli on se, että monessa kärkitoimisessa vavassa tuonne reserviin jää aika paljon voimaa. Et jos tätäkin vapaa kattoo, niin taivuttaa täältä, niin tämä ei tuossa puolen välin jälkeen taivu enää mihinkään. Eli jos tätä yrittää saada poikki, niin en ole varma saisinko omilla voimilla tätä väännettyä poikki. Eli näissä on väsytysvoimaa myöskin isolle kalolle. Heittää kevyitä uistimia, mutta sitten jos tulee joku sattumakala, niin isompi, niin tämmöisen kanssa ei joudu ongelmiin. Suomalaisissa kalastuskaupoissa tai kalastuskulttuurin huono puoli, että tämmöisiä vapoja ei löydy oikein mistään. Mä oon tilannut kaikki Euroopasta, tai nämä kumpikin vapaan Euroopasta, samoin tuo Savage Gear on tilattu Euroopasta. Suomalaisen ultralight-kalastajan perusvapaan 5,6 jalkainen on mulla täällä jossakin semmonenkin, oliko se toi? Tämmöinen lyhyt vapa, mutta mun mielestä tämä on tyyppiseen kalastukseen, mitä mä kalastan, eli Tunturijärvillä ja muutenkin veneestä seisovassa vedessä. Ja ihan jokivesissäkin mun mielestä pidempi vapa on parempi. Mun mielestä se on miellyttävämpi käyttää.
Tämä on ambidex. Onko tämä nyt Shakespeare vai? Joo, Shakespearein vapa. Notkee. Ja koko toimin. Jos vertaa noihin vopoihin, mitä äsken, niin tämä taipuu tänne asti, rupeaa tulemaan taipumaan. Koko toiminen vapaa on mukava väsytellessä, mutta noilla on jotenkin helpompi sitten ehkä kuitenkin nakkalla vieheitä. Oleellista on valita sellainen vapaa, että ne uistimet tai vieheet, mitä haluaa heitellä, niin se vapaa toimisi hyvin niissä. Mulla se on se väli 2-7 grammaa. Oikeastaan aika harvoin käyttää sitä painavampia vieheitä. Puhutaanpa hetki sitten siimoista. Mun mielestä ultralaatkalastus on silloin, kun kalastaan alle 0,10 siimoilla. Esimerkiksi tässä ultralaatkalastus on 0,12 firellinen. Tämän siiman takia mä en pitäisi tätä ihan täysin aitona ultralaatvehkeenä. Tämä siima on aika järeä tämmöiseen kevyen vapaan. Mutta mä oon käyttänyt tämmöistä aikoinaan sen takia, koska noilla kivisillä tunturijärvillä me yritän aina uitella mahdollisimman pohjan lähellä uistimia. Ja paksumpi siima, mikä kestää vetälujutta, niin säästää vähän sitten uistimia. Sen takia mä oon käyttänyt paljon tämmöistä 0,12 siimaa. Ja se on toiminut itse asiassa ihan hyvin. Mun valinta, jos mun pitäisi jollekin suositella, niin mä suosittelisin 0,12 firelinää ja tonniluokan tilaa. Sinne menee 100 metriä vähän päälle 0,12 firelinää. Se on erinomainen alku ultralaatkalastukselle. Siitä voi sitten lähteä sitten säätämään itse eteenpäin. Tässä vaassa oli 0,10 daivaa. Tämä on 8-ytiminen siima. Eli eroaa tästä firelinästä siitä, että tässä on 8 eri... Miten se nyt sanotaan? 8 eristä säijettä, mitkä on sitten nivottu jollakin tavalla yhteen. Huomattavasti parempi siima kuin tuo vanha firelinä. Miellyttävämpi käsitellä ja joustavaa ja pehmeämpää. Mun oma valinta on siis kuitusiima, jos se tästä tuli jo selviksi. Mä en ole 15 vuotta sitten käyttänyt viimeksi tuommoista monofiilisiimaa. Monofiilisiima on myöskin ihan ok, ei siinä mitään. Se sopii, varsinkin jos on vähän jäykempi vapa, niin monofiilisiima joustaa paljon. Se on itse asiassa ihan hyvä ominaisuus se jousto joskus. Mutta mä oon tykännyt käyttää, koska nämä vavat, mitä mä käytän, on löysiä ja herkkiä, niin tuommoinen venymätön siima on myös parempi. Mutta kuitusiiman hyvä puoli on siis se, että se tartuttaa hyvin kalat, se ei veny yhtään. Tuommoisessa löysemmässä vavassa etenkin se on tosi hyvä. Se on kestävää, paljon vetolujutta ja huonoja puoli on noissa, ainakin tässä vanhassa virellinessä, että se saattaa katketa koskikalastuksessa aika helposti tuommoinen ohkainen siima, kun se raapasee kiveen, niin menee herkästi poikki. Järvikalastuksessa en käytä kuitusiiman ja uistimen välissä mitään monofiiliperukkeita. Mun mielestä ei tarvii. Ainakin tuommoinen 0,12 paksuinen kuitusiima kestää tosi hyvin järvikalastusta. Tästä 0,10, kun katsoo tätä, niin tässä näkee, täältä on mennyt säikeitä poikki tuosta kohtaa. Ja tämä on selvästi vähän herkempää. Mutta mä en tiedä noista siimakohtaisista eroista, että tää on tosiaan daivan siima, että onko firelinä
kestävämpää kuin tämä sitten. Mutta tämmöisen ostin testimielessä joskus. Mutta Siimossa on tapahtunut sen verran kehitystä, jos tämmöisestä vanhasta Firelinestä puhuu hetken, niin mulla on tuossa Abuun tämmöinen kuvasto. Nyt nappaa. Kaivoin täältä vähän tietoja, niin täällä on tämmöinen kuin Berkeley X9 Siima, missä on 9 säikeestä tehty. Niin tuossa on melkein enemmän vetolujutta, puolet enemmän kuin tässä. Eli tämä 0,12 Firelinessä oli muistan 6,8 kiloa, jos oikein muistan. Niin täällä 0,12 Siimassa on yli 12 kiloa vetolujutta. Eli ne on ihan hämärän kestäviä nykyään noi Siimat. Jeps. Otetaanpas vähän huikka. Nyt on itse asiassa 2 tuntia peliä. Mä oon tehnyt perukkeet yleensä itse. Mä oon käyttänyt tämmöstä matskua kuin Fortress Predator. Mulla on ollut semmoista 025 Fortress Predatoria. Oon käyttänyt vuosikaudet sitä, mutta nyt se loppu kesken ja meni kauppaan ja en löytänyt enää semmoista tavaraa ollenkaan. 030 on ja 5 kiloa vetolujuus. Ohkasin mitä löysin viimeksi kohdettiin. Tää on siitä hyvää tavaraa, että tää kestää käsittelyä. Jos tämän heittää rullalle näin ja myttää ja kaikkea, kun sä vedät tästä näin, niin tää on taas käyttökunnos. Mutta tää on valitettavasti liian paksu, jos puhutaan ultralaitkalastuksessa. Et mä en näe mitään ideaa siinä, että sulla on 0,10 siima ja sit sä leipäset tämmösen 0,30 perukkeen siihen, niin ei siinä ole mun mielestä mitään järkeä. Idea on siinä, ultralaitkalastuksen idea on mun mielestä siinä, että sä saat tarjottua kalolle uistimen mahdollisimman näkymättömästi, eli mahdollisimman ohkaisella siimalla, niin mun mielestä sitä ei kannata pilata millään kauhealla vaijerilla. Siksi mä oon joutunut etsimään muita ratkaisuja vähän, ja nyt viimeisin markkinakatsaus, niin mä löysin tämmöisiä kaupoista kuin Daiwan, joku Vire Leader, 5 kiloa, on vetolujuus tällä. Todella ohkaista kamaa. Tämä vaikuttaa, jos tämä kestää oikeasti hauen suista, en ole siis vielä kokeillut kunnolla, niin tämä voi olla ihan hyväkin löytö. Ainoa mitä mä tekisin, mä vaihtaisin täältä nämä kilkkeet pienimmäksi. Mä en tiedä minkä takia, jos tehdään näin ohut peruke, niin miksi teidän pitää laittaa näin järeitä systeemeitä tänne kiinni. Eli noin mä vaihtaisin ja vaihdankin pienempiin vastaaviin, mitä markkinoilta löytyy. Toinen mitä mä löysin on tämmöinen kuin GTR. Tämäkin ilmeisesti joku Japanin meininkin juttu. Tämä on 6 kiloa vetolujuus ja tämä näyttää, tämä 0,20 tai 0,25 näyttäisi suunnilleen tuo paksuus. Tässä on sama juttu, tarpeettoman raskaat kilkkeet tuolla, mutta ne voi vaihtaa pois ja pienempiä. Mutta näistä mä en osaa kummasta sanoa, kuinka hyvin nämä kestää
hauen suussa. Fortress Predator kestää. Sitä mä oon käyttänyt monia vuosia. Tätäkin löytyy ohkaisempaa matskua, mutta sitä pitää tilata sitten Euroopasta. Suomalaiset kalastajat ei kauppeiden mielestä tämmöistä osta. Siinä perukkeesta. Sitten vähän ultralight uistimista. Jos puhutaan uistimen painosta, mikä oli siis tämä 1-7 grammaa, niin siihen mahtuu aika laaja kirro kaikkea. Jos otetaan isommasta päästä, mitä nyt pikaisesti löysin tuolta uistinvarastosta, niin esimerkiksi jatkorapala, 9 senttinen, menee periaatteessa ultralight raameihin painonsa puolesta, mutta on aikamoinen jöötihän toi on. Sama jos vielä isompia uistimia haluaa, niin tossakin menee 7 grammaa vaappu. Eli ultralight-vehkeillä pystyy heittämään aika isoa tavaraa myöskin. Mutta jos ajatellaan mitä ultralight oikeasti on, niin se on pienten uistinten heittämistä. Mun oma lempiuistin on aina ollut 7 grammaiset lusikkauistimet. Mun mielestä nämä on kaikkein monikäyttöisempiä kaikkien kalastukseen. Nyt viime aikoina mä oon yrittänyt heittää myöskin pieniä vaappuja enemmän. Siinä on 2,5 senttinen countdown. Ja sitten 3 senttisiä countdowneja. Mä tykkään uittaa vaappuja. Niitä on kiva nypytellä vedessä. Sitten noiden pienten 7 grammaisten lusikkoistinten lisäksi mä oon ruvennut käyttämään vielä pienempiä lusikkaustimia. Eli tuossa on 2 grammanen lusikkoistin. Mä tilasin Euroopasta näitä. Maksaa 1-2 euroa chiballe. Niihin mä oon sitonut itse perhokokkuja perään sitten. Mistä jalokalan pitäisi innostua sitten. Noiden lisäksi, missä tämmönen ultralight-kalastus on omimmillaan, on mikrojigit. Kaivan sieltä esimerkiksi tämän vaikka oranssitosta. Tämmöiset pienet mikrojigit, niitä mä käytän tosi paljon. Näitä on kiva uitella. Siinä voi käyttää käsialaa ja nypytellä. Ja noilla kevyillä voi olla kiva, kun tuntee sitten ton viehen liikkeen kädessään. Jopa tämän pienen pyrstön liikkeenkin tuntee. Tämä on aika tunnokasta toimintaa. Mutta siinä nopeasti uistimista. Mulla oli tuo oma uistinjuttuni Lapin Tunturijärville, mikä tein tuossa aikaisemmin, se kannattaa tsekata, niin siinä on oikeastaan ne, mitä mä näillä heittelen, niin siinä on vähän enemmän niistä. Semmosta. Huikkaa väliin, niin ei hyydy. Sitten vielä ultralatkaistaan pientarvikkeisiin. Viehenlukot. Mä pyrin käyttämään mahdollisimman pieniä viehenlukkoja. Kuitusimman kanssa mä käytän aina pienten vaappujen kanssa jonkunnäköistä viehenlukkoa. Mä en ole oikein kuitusimaa koskaan tottunut suoraan tuohon lenkkiin. Mutta mä käytän mahdollisimman pieniä, mitä löytyy. Ja olen hylännyt perinteiset viehenlukot käytöstä. Käytän nykyään semmoisia, missä on pikalenkki. Eli se vaan kiepotat uistimeen sinne ja se on kiinni. Ja sitten jos otat pois, kiepotat pois. Se lähtee irti. No on mielestäni erinomainen keksintö. Toinen, mitä mä oon käyttänyt, vaappulukkoja. Uusaman uistin teki, mulla on niitä täällä jossakin läjä. Mutta niitäkään ei oikein mistä tahon löytyä. Se oli liian hyvä keksintö, että ihmiset ois tämmöistä uskaltanut käyttää. Todella näkymätön ja kestävä. Ei tuu minkäännäköistä solmua siiman, kun ton kiepattaa tohon ja laittaa kiinni. Mun mielestä tää on ollut paras viehenlukko, mitä mä oon käyttänyt. Se ei heikennä siiman vetolujuutta yhtään. Ja se on pienen näköinen paketti. Mutta näitä on aika vaikea löytää. Tiedän, että Kuusamon uisti niitä tekee, mutta ainakaan viimeksi kun kattelin, niin mistään helsinkiläisestä liikkeestä en löytänyt tuommoista. Enkä nettikaupoistakaan oikein. Mutta pieni kertaus tähän loppuun. Mä oon elämässäni testannut paljon erilaisia UL-välintä sekä perho- että uistinkalastuksessa. Tää on ollut mulle jotenkin sellainen mun sydäntä lähentä oleva aihe.
Että jos tämän kaiken tekisi uudestaan, niin mitä mä valitsisin itselleni? Näistä vavoista, mitä mä oon tästä heitellyt, niin valitsisin joko itselleni tämän Daivan Trout Area Commander-vavan 0-6 grammaa heittävän sika kevyt. Tämä heittää niitä ustimia parhaiten, mitkä mulle on tärkeitä, eli 2-7 grammaiset uistimet. Tämä on myöskin sen verran pitkä, että tätä on mukava käyttää, kun rannalta kalastaa tai veneestä. Toinen hyvä vapa, jos haluaa mieluummin vähän kokotoimisemman, niin on Savagiger Parabellum. Mutta mä valitsisin tästäkin sitten sen vähän painavamman vavan, eli sen vavan, mikä on 2-6 grammaa sille. Tämä on siis vanha versio tästä. Tästä on uusi versio olemassa, missä on pikkasen eri vihesuositus. Mutta sieltä löytyy siis 2 metriä 15 senttinen vapa, mikä on 2-6 grammaa sille ustimille suositeluun. Niin se olisi näistä, jos haluaa vavan, mikä on vähän vähemmän kärkitoiminen, niin se olisi hyvä. Mutta mä en koskaan kalasta yhdellä vavalla. Mulla on aina vähintään 2 vapaa mukana, niin sen takia on hyvä olla sitten myöskin tämmöinen tosi herkkis vapa, millä se pieni ahvenkin on sitten mukava kalastaa. Siimaksi valitsisin joko 0,10 tai 0,12 kuitusiiman. Mä oon käyttänyt Firelineä, se on riittänyt mulle. Muitakin hyviä vaihtoehtoja varmasti on, mutta yksi ihminen ei pysty kaikkea testaamaan, niin siksi mainitaan Firelineä tässä. Ja toi Daiva on itse asiassa ihan hyvä siima kanssa tähän mennessä ollut. Kelasta valitsisin tonnisen kelan. 2-tonninen kela on 0,12 siimalle vielä ihan ok. 0,15 siima menisi tänne ihan hyvin, mutta 0,10 tämä on liian iso. Että sitten pitäisi Puolan pohjalle laittaa jotain täytettä. Sitten loppuu vielä, kenelle tämä touhu sopii. Mun mielestä tämä sopii semmoiselle ihmiselle, joka ei laske onnistumia senteessä. Eli ultralaiskalastuksessa käy semmoinen hauska puoli, että kalojen koko menettää jossakin vaiheessa merkityksensä. Mä en ole näin pitkä aikaa välittänyt siitä, että minkälainen tai miten isoja kaloja tulee. Että noilla kalastaminen on niin hauskaa, että se on ihan sama, mitä tapahtuu. Niillä normaalikaloilla, mitä tuolla joka reissulla tulee, niin nämä on vaan yksinkertaisesti hauskempia kalastaa. Tulee paljon tapahtumia, kevyetkin vaput lentää pitkälle. Huono puoli on se, että ustin valikoima on aika rajattu. Mitä kevyempi vapa, niin sitä rajoitumpaa uistinmäärää se pystyy heittämään. Jos puhutaan tämmöinen maksimissaan 4-grammainen vapa, niin tämä on kaikkein parhaimmillaan 2-4-grammaisissa tai ehkä 2-5-grammaisissa uistimessa. Eli se on aika kapea alue, mihin siihen menee uistimia. Jos ostat suomalaisen kalastuskaupan perusvapan, mikä on 10-30 grammaisille suositeltu, niin se haitari on paljon isompi. Huono puoli on se, että suomalaisessa kalastuskulttuurissa tai suomalaisia uistimia ei hirveästi ultralight kalastukseen ole. Kaikki mielenkiintoinen tulee jostakin muualta, Japanista tai Keski-Euroopasta. Mutta siinä, tässä jotain sekoilua ultralight kalastuksesta. Meni ehkä vähän häröilyksi tämä touhu, mutta semmoista tämä on. Juon viimeiset oluen ohkaiset säikeet täältä ja siirryn jääkiekon pariin. Jos tässä nyt oli jotain järkeä, niin hyvä niin. Jos ei ollut, niin elämä jatkuu senkin jälkeen. Morjens.